Joo, hyvää iltapäivää nyt, pitää sanoa, kello yli puolipäivän tässä vaiheessa minunkin puolesta. Päivi, mäkin hyvin tuossa pohjustikin tätä mun esitystä, että jotain, itse asiassa löydätte jotain aivan samaa, kohta huomaatte meidän esityksistä, mikä oli musta aika hauska havaita. Eli syy varmaan, miksi olen tästä aiheesta puhumassa, niin on varmaan, oletan, että kahdesta syystä mua pyydettiin tästä puhumaan. Olen tällä hetkellä mukana tässä lihavuuden käypähoitosuositusten päivitystyöryhmässä ja siinä ollaan pohdittu näitä asioita. Ja sitten toisaalta olen mukana tässä Stop Diabetes-tutkimuksessa, joka ehkä osalle on tuttu. Tämmöinen, kehitetään tämmöistä laajaa kansallista tyypin 2 diabeteksen ehkäisyyn soveltuvaa mallia, joka nimenomaan on tätä ennaltaehkäisyä. Ja kuten kuultiin, niin lihavuus on keskeinen tyypin 2 diabeteksen riskitekijä, eli sillä lailla nämä liittyy läheisesti toisiinsa. Ja mä oon tässä lihavuuden käypähoitosuositustyöryhmässä mukana ennen kaikkea siellä aikuisten puolella, eli mä ikään kuin puhun siltä puolelta enemmän. Sitten iltapäivällä onneksi tulee sitten lasten puolelta vielä oma esitys, niin tasapaino säilyy sitten näin. Ja mistä mun pitikään painaa tästä? No, mistä lihavuus johtuu? Sitä Päivi jo äsken tuossa pohjusti vähän ja itse asiassa hyvin, mä jatkan tuota Helin vastausta äsken tuohon äskeiseen kysymykseen, että mistä se lihavuus johtuu. Sehän loppujen lopuksi on hyvin yksinkertaista. Lihavuudessa aina on kyse siitä, että energian saanti on ylittänyt energian kulutuksen. Se on niin kuin se yksinkertainen tosiasia. Ja sitten jos ajatellaan, että mikä se ruokavalion laatu, mikä sen merkitys ja sen koostumuksen merkitys, niin koska itsekin olen ravitsustieteilijä, niin vielä komppaan Helin puheenvuoroa äsken siitä, ja on tätä käypähoitosuositusta varten myös käynyt kirjallisuutta läpi, että mikä sen ruokavalion koostumuksen merkitys on siinä painonhallinnassa onnistumisessa. Ja loppujen lopuksi sillä koostumuksella ei ole merkitystä, kun se energiansaanti on niin kuin vähäisempää kuin se energiankulutus. Eli se on niin kuin se biologinen tosiasia, mutta toki sitten terveyden näkökulmasta on merkitystä, mitä se ravinto sisältää, että ei sitäkään tosiasiaa pidä unohtaa. Mutta kokonaisuus ratkaisee, juuri niin kuin Heli sanoi. Eli yksinkertaisimmillaan tässä on tästä kyse, ja pitkään ja perinteisesti, ehkä ei enää tänä päivänä, mutta on voitu ajatella, että lihavuudessa on, että ratkaisu on helppo, syödään vähemmän ja kulutetaan enemmän, niin sillähän se hoituu. Mutta ihan niin kuin Päivi äsken näytti, mulla oli prikulensamadia, en tiedä, että Päivillä oli prikulensamadia. Eli tämä osoittaa vaan sitä monimuotoisuutta ja monimutkaisuutta, mitkä kaikki asiat siellä oikeasti siihen meidän energiatasapainoon, siihen, miten ne vaakakupin ne vaat, ne ovat, onko ne tasapainossa keskenään. Ja jotta tästä kuvasta saisitte pikkusen enemmän, koska tästä ette saa mitään selvää, eikä ole tarkoituskaan, niin tässä on niin kuin jaettu ikään kuin näitä eri osa-alueita, mitä on ikään kuin ajateltu liittyen tähän energiatasapainoon, eli sitä kautta painon säätelyyn. Eli sinne liittyy sekä meidän fysiologiset tekijät, meidän yksilölliset psykologiset tekijät, meidän ruoankulutukseen liittyvät tekijät, ruoantuotantoon liittyvät tekijät, meidän ihmissuhteisiin, sosiaalisen ympäristöön liittyvät tekijät, fyysisen aktiivisuuteen liittyvät tekijät. Ja sitten se ympäristö, miten se mahdollistaa sen fyysisen aktiivisuuden. Ja sitten tämän kaiken ympärillä vielä tämä yhteiskunta, joka määrittelee, miten nämä kaikki asiat voi meidän maailmassa ikään kuin toteutua ja tapahtua. Eli hyvin monimutkaisesta kokonaisuudesta on kyse. Ja jos ajatellaan, että miten lihavuutta voidaan ennaltaehkäistä, niin silloin on tosi tärkeää ymmärtää, että mitä me ollaan ennaltaehkäisemässä, mitkä kaikki tekijät siihen vaikuttaa. Ja senpä takia, jos ajatellaan, että kenen vastuulla lihavuuden ehkäisy on, niin kuten Päivi äsken totesi, niin se on kaikkien vastuulla. Eli voidaan ajatella, että yksilö on sitä vastuussa omalta kohdaltaan, mutta yksilö ei yksin voi vaikuttaa siihen, minkälaisissa olosuhteissa hän elää, minkälaisten lainalaisuuksien ympärillä hän elää. Eli se on yhtä lailla yksilöllä, terveydenhuollolla. Mä puhun nyt tässä omassa esityksessäni, keskityn terveydenhuollon rooliin, koska mun otsikko oli niin. Mutta se on sen lisäksi sitten monilla muilla toimijoilla, joita Päivi äsken hyvin valotti. Ja siksi voi ajatella, että tämmöinen usein käytetään lihavuuden ennaltaehkäisyyn ja hoidon ja näkökulmasta, mutta sosioekologista mallia ajatuksia, että sen yksilön ympärillä on nämä eri tasot, jotka vaikuttaa sitten siihen lopulta, mitä sitten tapahtuu. Ja sitten tämä tosiasia, mikä juuri puheenjohtajakin tuossa mainitsi, että loppujen lopuksi se, mikä on sitten kuitenkin helpompaa, on se lihavuuden ennaltaehkäisy kuin sitten sen hoitaminen, painon alas saaminen. No se ehkä vielä onnistuu, mutta sitten varsinkin niiden pitkäaikaistulosten säilyminen. Eli kaikki keinot, mitä löydettäisiin lihavuuden ennaltaehkäisyyn,
tai sitten sen jo saavutetun painon, niin kuin ikään kuin, se, vaikka se olisi jo koholneella tasolla, niin sen niin kuin painon nousun pysähtymiseen on tärkeitä. Eli mitä sitten voidaan tehdä ja nimenomaan nyt terveydenhuollon näkökulmasta? Tässä on jotain samoja, mitä Päivi äsken viittasikin. Mä pikkasen näitä sitten valotan aavistuksen verran lisääkin tästä. Eli mitä terveydenhuollossa voidaan tehdä? No ensinnäkin täytyy tietysti olla toimivat rakenteet ja toiminnot, jotka ylipäätään mahdollistaa sen, että voidaan myös ennaltoehkäisyyn käyttää resursseja. Että se ei ole pelkästään sitä ikään kuin sairauksien hoitoa, mutta myös niiden ehkäisemistä. Eli se ikään kuin täytyy terveydenhuollossa tiedostaa tärkeäksi rooliksi sen sairauksien hoidon rinnalla, joka vaatii tietysti riittävää resurssointia, että siihen on voimavaroja, henkilöstöä. Henkilöstöä on koulutettu sekä peruskoulutuksesta että täydennyskoulutuksesta. Ja kaiken kaikkiaan, mitä mä itse korostisin kovasti, on just tämä ymmärrys, että ikään kuin lihavuuden ja lihavuuden ehkäisyn kanssa tekemisissä olevat ihmiset ymmärtäisivät, että mistä siinä lihavuudessa on kysymys, mitkä kaikki tekijät siihen vaikuttaa, ettei se yksinkertainen vastaus olisi, kun tulee painonsa kanssa kamppailevaa henkilö vastaanotolle, olisi se yksinkertainen, että syö vähemmän, liiku enemmän, vaan ymmärtäisi, että on kyse isosta kokonaisuudesta, jossa tarvii apua monella elämän alueella. Ja sitten on tosi tärkeää olla perillä, koska paljon ollaan niin kuin, on koottu tietoa. Esimerkiksi tämä käypähoitosuositus meillä on jo tällä hetkellä. Siitä on tulossa päivitys. Meillä on hyvät ravitsemusliikuntasuositukset, neuvokasperhematerialit ja niin edelleen ja niin edelleen. Näihin on viitattu jo aikaisemminkin. Eli on ikään kuin terveydenhuollon toimijat olisi tietoisia näistä eri käytettävissä olevista lähteistä, mistä voi hakea sitä tietoa. Ja tosiaan tämä moniammatillinen yhteistyö on tärkeää. Mitä muuta terveydenhuollossa voidaan tehdä tai nimenomaan terveydenhuollossa on tärkeää tunnistaa ne henkilöt, jotka on suurentuneessa riskissä. Ja ketkä erityisesti voisi ajatella olevan suurentuneessa riskissä, niin erityisesti henkilöt, jotka esimerkiksi on glukoosin siedon häiriö kehittymässä, on diabetesriski jo suurentunut, on uniapnea tai jotain muuta, tällaisia niin sanottuja tarttumattomia sairauksia, jotka selkeästi, joiden riskitekijä lihavuus on. Ja sitten toinen semmoinen erityinen ryhmä, joka vaatii erityistä huomioon varmastikin, on tämmöisen järjestelmällisen ehkäisevän terveydenhuollon ulkopuolelle jäävät. Eli henkilöt, jotka ei ole vaikka työterveyshuollon piirissä tai opiskelijaterveydenhuollon piirissä. Eli heidän ikään kuin se ainut terveydenhuollon kontakti, josta he voi apua saada, on sitten se perusterveydenhuolto ja sieltä saatu apu. Sitten äsken mainittiin kanssa tästä suosituksesta, että kun meillä on näin yksinkertainen mittari kuin tyypin 2 diabeteksen riskiteski, veikkaan, että tästä yleisöstä sen varmaan kaikki tiedättekin. Eli ottaa se ihan niin kuin yksinkertaisena menetelmänä käyttöön riskiyksilöiden tunnistamiseksi. Ja sitten ylipäätään kaikissa niissä terveydenhuollon kontakteissa tehostetaan sitä ikään kuin sitä mittaamista, koska se ei ole itsessään se mittaaminen ja ikään kuin sen huomion kiinnittäminen tämmöisellä niin kuin sensitiivisellä, asiakaskeskeisellä, ymmärtävällä otteella on tavallaan jo se oma interventio itsessään. Kun ikään kuin henkilö kuulee, että hänen tilanteestaan ollaan kiinnostuneita ja se vielä pannaan muistiin, niin se on ikään kuin jo itsessään jotain, joka merkitsee ja voi vaikuttaa. Ja sitten, koska paino on kuitenkin aika sensitiivinen asia useimmille tai monille painonsa kanssa kamppaileville, niin ihan hyvä olla ikään kuin siinä rinnalla kysyä muutakin kuin pelkkää painoa. Että jos voi kirjata muutakin henkilön elämäntilanteeseen liittyvää, niin päästään sellaista liiallisesta painokeskeydystä enemmän sen elämäntilanteen ymmärtämiseen. Vaikea koska elämänhistoriaa varmaan yhdellä vastaanottokäynnillä voikaan käydä läpi. Mutta ikään kuin katsotaan sitä asiaa vähän painoa niin kuin monipuolisemmin. Ja sitten muistetaan myös se, että on myös ihmisiä, joille tämä lihavuuden riskeistä, vaaroista, ennaltoehkäisystä ja muusta puhe voi itse asiassa ollakin sitä haitallista puhetta. Eli myös tiedostetaan se, että joidenkin kohdalla se itse asiassa on oikeasti parempi, että keskitytään johonkin ihan muuhun kuin painoon, ettei sitten vahvisteta jonkun henkilön vaikka mahdollista syömishäiriöoireilua tai kasvateta riskiä syömishäiriöiden kehittymiseen. Tämäkin on tärkeää. No miten voidaan sitten tavoittaa näitä kohonneessa riskissä olevia henkilöitä? Tässä käytän nyt esimerkkinä, kun tosiaan mainitsin, että olen tässä mukana tässä Stop Diabetes-tutkimushankkeessa ja Jaanakin on tuolla yleisössä. Voi Jaana täydentää sitten tarvittaessa, jos jotain tulee sellaista.
Eli tämä on tosiaan, jos ne, jotka eivät tiedä, niin on tämmöinen Itä-Suomen yliopiston THL ja VTT:n yhteinen hanke, päättyy tänä vuonna. Ja siinä on nimenomaan ollut tavoitteena kehittää tämmöistä näyttöön perustuvia ratkaisuja ja toimintamallia tyypin 2 diabeteksen ehkäisemiseksi ja käytännössä lihavuuden ehkäisemiseksi. Ja kaikki, mitä siinä on tehty, on pyritty integroimaan jo siinä hankkeen aikana nyt osaksi perusterveydenhuollon normaalia toimintaa, jotta siitä saataisiin semmoinen toimintamalli, joka edistäisi tätä ennaltaehkäisyä myös jatkossa. Sitä ollaan tehty tuolla 3 sairaanhoitopiirin alueella, eli Pohjois-Savossa, Päijät-Hämeessä ja Etelä-Karjalassa. Mutta tässä kuitenkin ikään kuin, kun me ollaan lähdetty tavallaan viemään tätä asiaa eteenpäin, niin ollaan tavallaan kuitenkin kohteena ollut myös jossain määrin koko Suomi. Ja jotain esimerkkejä siitä, että miten siinä ollaan pyritty ikään kuin ihmisten riskitietoisuutta lisäämään ja ikään kuin heräämään sen oman riskinsä arvioimiseen, jonka jälkeen olisi mahdollisuutta lähteä hakemaan ehkä sitä apua sitten itselleen. Eli tässä on esimerkki siitä, tällä THL:llä tuotettu graafi taitaa tämä olla, niin siitä, että miten kun me ollaan käytetty sitä diabeteksen riskitestiä, se on ollut sähköisesti netissä täytettävissä, ja ollaan etitty erilaisia tapoja, miten saadaan ikään kuin ihmiset lähtemään testaamaan sen riskinsä, olemaan kiinnostunut riskistään. Niin tässä näette tuossa ikään kuin sitä, kun tämä tutkimus alkoi tai hanke alkoi 2017 vuoden alkupuolelta, sitten tuonne viime kevääseen asti kerättiin näitä, niin näette tuolla sellaisia selviä niin kuin nousuja, hyppyjä tuossa käyrässä, eli milloin on riskitestejä tehty enemmän. Ja sitten nuo viivat tuossa kuvaa, nuo nuolet sitä, että mitä niissä kohti tapahtuu. Ja niissä useimmissa on ollut joku tämmöinen media, niin kuin ikään kuin ulostulo. On ollut Ilta-Sanomissa, Yle Uutisissa, Facebook-kampanja ja sitten tuo viimeinen piikki, joka on kaikista rajuin piikki tuolla, niin kuin tuolla loppuvuodesta, oli Huomenta Suomessa, oli yksi meidän tutkija, Pilvikki Absets ja sitten Diabetesliitosta myös edustaja kertomassa. Eli tällaiset asiat herättää ihmisiä pohtimaan, että hei, onko mä lisääntyneessä riskissä, tarvitsisiko tälle tehdä jotakin. Hyvin konkreettisesti osoittaa sitä. Sitten kun nämä henkilöt, jotka on sen riskitestin tehty, niin me on sitten kysytty heiltä, että mistä sit sait tietoa tästä joko riskitestin teosta tai tästä Stop Diabetes-tutkimusta. Eli mitkä on ne kanavat, joita ihmiset ikään kuin, joka herättää heidät kuulemaan ja ajattelemaan. Niin pisin palkkihan tuolla näyttää olevan miehillä varsinkin läheiset, sukulaiset, ystävät. Sitten keskeisiä on sanomalehdet, sosiaalinen media, työpaikat. Tässä meidän tapauksessa. Eli nämä on niitä kanavia, jotka ikään kuin herättää yllättävän vähän terveydenhuollosta, tuli tässä tapauksessa kontakteja. Mutta toisaalta me ehkä haettiin nyt sitä väestöä erityisesti, joka ei ole jo valmiiksi terveydenhuollon kontakteista, joka pitäisi saada sinne terveydenhuollon piiriin nyt. Eli nämä on ikään kuin siksi vähän niin kuin esimerkkinä, että jos halutaan ikään kuin aktivoida ihmisiä riskin tunnistamiseen, niin nämä on niitä kanavia, mitä voidaan hyödyntää. Sitten kun tarkasteltiin sitten tarkemmin sitten siinä aineistossa, joka sitten tuli meidän tutkimukseen mukaan, ihan noin 3000 reilu henkilöä, että minkälaisia ihmisiä niin kuin tämä tavoitti, nämä meidän erilaiset kanavat, niin panin tuonne sinisellä ne, mitkä on näitä ehkä tavallisesti vähän vaikeammin saavutettavissa olevia tämmöisiin perinteisen terveyden edistämistoimiin. Eli nuoremmilla sosiaalinen media näyttäisi olevan hyvä kanava. Sitten tässä matalammilla koulutustasoilla sukulaiset, tuttavat, terveydenhuolto oli ne kanavat, mitä he raportoivat. Ja sitten työttömien parissa media ja yleisötapahtumat. Eli tämäkin näkyy, että minkälaisia ihmisiä me tavoitetaan milläkin tavalla, mitä kertoo siitä. Mutta erilaisia menetelmiä tarvitaan, koska eri tahoja, eri henkilöitä tavoitetaan eri reittejä. No mitäs muuta sitten terveydenhuollossa voidaan tehdä tai pitäisi tehdä, niin tämä puheeksi ottaminen, tästä on nyt se aivan oma sitten luentonsa lasten osalta nyt iltapäivällä lounaan jälkeen. Eli kaiken kaikkiaan tätä puheeksi ottamista tulisi vahvistaa ja tehostaa terveydenhuollossa. Sitä pitäisi ikään kuin pelätä. Sitä ehkä usein pelätään, se on sellainenkin asia. Ja nyt tiedän jo etukäteen, että siihen tulevaan lihavuuden käypähoitosuositukseen tulee ihan konkreettisia hyviä ohjeita siitä, miten voidaan aikuisten lihavuuden osalta, ja kuultiin, että lasten lihavuuden osalta on tulossa ihan tämmöinen kortti kanssa nyt, sitä puheeksi ottoa ikään kuin käytännössä toteuttaa. Eli sieltä löytyy niin kuin vinkkejä ja työkaluja siihen. Ja ajatus on se, että kaikissa terveydenhuollon toimipisteissä tämä voidaan tehdä niin suun terveydenhuollossa kuin sitten ihan tämmöisessä perinteisessä
perusterveydenhuollossa, yksityispuolella ja niin edelleen. Ja sitten on tärkeää myös huomioida, että tietyt elämänvaiheet on otollisempia ehkä kuin toiset, niin silloin niitä kannattaa hyödyntää, koska silloin se voi ikään kuin se maaperä olla otollisempi sen viestin eteenpäin menemiselle. Se, miten puheeksioton on nähty vaikuttavan niin kuin tutkimuksissa, niin tässä oli yksi meta-analyysi muutaman vuoden takaa, jossa oli katsottu tutkimuksia, jossa katsottiin, että mikä sen vaikutus oli. Tässä oli nyt ihan painon pudotuksesta kyse. Mikä vaikutus oli siihen, että terveydenhuollon vastaanotolla jonkun terveydenhuollon toimijan taholta oli otettu puheeksi lihavuus ja sen hoitaminen. Ja selkeästi, niin kuin näette tuossa, niin kaikissa näissä tutkimuksissa, jotka tähän mukaan tutkimukseen oli tullut, ja josta meta-analyysi tehtiin, niin nähtiin, että sillä, että terveydenhuollon toimija oli ottanut lihavuuden puheeksi, oli ollut vaikutusta, että henkilöt oli laihtunut enemmän. Eli se pelkkä puheeksiottokin on merkityksellistä, ja se jo itsessään toimii interventiona. Sitten jos ajatellaan, että on tilanne, että henkilö itse ottaa sen puheeksi, kun tulee terveydenhuollon vastaanotolle, niin sehän on ihan paras tilanne. Silloinhan henkilö on jo valmis, motivoitunut, mikä on sen helpompaa ja herkullisempaa kuin siinä kohti ruveta tarjoamaan sitten henkilölle sitä tukea, mitä hän kaipaa. Eli ne on niitä tosi tärkeitä tilanteita, joita ei todella kannattaisi missata, vaan sitten niin kuin tarjota se, mitä on tarjottavissa. Tai jos henkilö itse ei ota puheeksi, miten sen voi tehdä? Tärkeää siinä on sellainen niin kuin hyvä vuorovaikutukseen liittyvä keskustelu, että se henkilö kokee tulevansa kohdatuksi yksilönä, arvokkaana yksilönä, ei tuomitsevasti. Valitettavasti terveydenhuollon puolellakin tutkimusten valossa on tällaista negatiivista asenneilmapiiriä lihavia lihavuutta kohtaan, joka monesti lihavuudesta tai painonsa kanssa kamppaileva aistii, joka voi jopa aiheuttaa siihen, että hän ei ikään kuin uskalla hakeutua terveydenhuollon piiriin, tai ne hoitotulokset on huonompia, koska hän ei usko itsekään itsensä, kun hän kokee, että ei nämä hoitavat tahotkaan usko häneen. Eli tämä tärkeimmäinen hyvä vuorovaikutustilanne on tosi tärkeää. Kyselevä, kuunteleva ote on niin kuin sen hyvän puheeksioton yksi sellainen avainasia. No sitten, kun on otettu puheeksi asia, niin sitten on todella tärkeää, että sitten varmistetaan, että sitten sitä tukea ja kannustusta on sitten saatavilla. Ettei se ikään kuin jää sitten siihen, jos henkilöllä heräsi sitten halu asian lähteä elintapojensa kanssa työskentelemään. Ja siksi on tosi tärkeää, että silloin hyödynnetään just tosiaan se hetki, eli se oikea-aikainen tuki ja painon seuranta, koska se kaiken kaikkiaan näyttää tärkeämmältä ja toimii paremmin kuin se, että me ikään kuin korostetaan niitä riskejä ja niiden seuraamuksia. Mutta sitten se, mikä on myös tärkeää, on se, että kaikessa siinä vuorovaikutuksessa muistetaan, että se potilas kokee olevansa osallinen sitä prosessia, koska on kyse hänen elämästään ja hänen elämässään tapahtuvista asioista. Eli ei niin, että ikään kuin asiantuntija antaa hänelle ohjeet ja hän menee kiltisti noudattamaan niitä, vaan ikään kuin mietitään yhdessä, mitä hän voisi itse omassa elämässään tehdä. Hän on oman elämänsä paras asiantuntija. Muutama ajatus, mitä se kannustaminen ja tukeminen käytännössä voi olla. Eli kun me siinä myönteisessä ilmapiirissä sen asiakkaan kanssa tätä asiaa käydään, niin se voimaannuttaa sitä asiakasta, vahvistaa hänen uskoaan siihen, että hän sittenkin voi onnistua. Hän sittenkin voi lähteä tekemään niitä muutoksia. Ja tämmöisiä kannustavaa otteeseen kuuluvia piirteitä on ihan tälle yksinkertaisesti lueteltuna. Huomataan se, mikä on jo hyvin, ja kannustetaan jatkamaan sitä. Sitten jos tapahtuu pientäkin edistystä, kannustetaan, huomataan, se kehutaan siitä. Ihan tämmöisiä pieniä yksinkertaisia asioita. Tunnistetaan niitä ja kaiken kaikkiaan tätä kautta ikään kuin se potilaan tosiaan se itsepystyvyyden tunne, että mä pystyn, mä olen hyväksytty tällaisena, vahvistuu, joka sitten auttaa häntä jaksamaan. Ja mun oma ajatus ainakin näin, että mikäs on se niin kuin parempaa ennaltaehkäisyä kuin vahvistaa ja tukea tällaista voimaantunutta, motivoitunutta asiakasta. No sitten jotakin esimerkkejä, mitä muilla tavoilla voidaan tukea sitten painonhallintaa tai lihavuutta ehkäistä ja tukea sitä kautta niin kuin painonhallintaa tai sen painon ylösnousua ja ylipäätään terveiden elintapojen omaksumista. Digisovellukset, paljon puhutaan tänään digisovelluksissa ja meillä tuossa Stop Diabetes-tutkimuksessakin on siitä omaa kokemusta, eli jotain pientä siitä.
Eli ne ylipäätään on semmoinen, koska kaikkiallehan me emme ikään kuin terveydenhuollon toimijat, vaikka kuinka paljon niitä olisikin, niin jokaiseen paikkaan eivät ikään kuin ennätä, niin nämä tarjoavat semmoisen mahdollisuuden, jota ehkä ei ole vielä riittävästi pystytty hyödyntämään, mutta koko ajan tulee lisää mahdollisuuksia näiden hyödyntämiseen, koska ne tarjoaa tämmöisen ajasta ja paikasta riippumattoman tavan siihen elintapaohjaukseen. Ja tässä Stop Diabetes-tutkimuksessa on kehitetty tämmöinen Pienet teot-sovellus, joka on tämmöinen digitaalinen elämäntapaohjaustyökalu, jossa henkilö voi valita sellaisesta niin sanotusta elintapakirjastosta, jossa on yli 400 pientä tekoa, sellaisia hyvin yksinkertaisia arjen toimia, että otan mukaan töihin vaikka valmiiksi kotoa jonkun hedelmän. Että ikään kuin sellaisia konkreettisia pikkujuttuja, mitkä hän voi etukäteen olla ikään kuin valita, että mitkä mä näistä haluan tehdä ja valita. Ja sitten henkilö valitsee, mitä itse siltä haluaa. Et me emme tutkijoina ole määritelleet mitenkään, mitä heidän tulee valita, vaan he itse valitsee, mitä he itse kokee. Näitä erilaisia pieniä arjen tekoja on siellä 13 eri kategoriasta, eli käytännössä koitettu kattaa kaikki elämän osa-alueet. Ja tässä Stop Diabetes-tutkimuksessa meillä on noin 2000 henkilöä käyttänyt tätä sovellusta. Yhteensä on laskettu, että yli 1 000 000 tehtyä tekoa ja varmaan nyt on vielä paljon enemmän. Osa on toki jo lopettanut, mutta voivat edelleen jatkaa kenties sen käyttöä. Minkälaisia tekoja he on sieltä valinneet, niin tuosta noista palkeista nähdään, että ruokarytmiin, kasvisten käyttöön, arjen hallintaan, mielialaan, uneen liittyviä asioita muun muassa on paljon valittu ja koettu tärkeinä semmoisena omaa sitä hyvinvointia edistävinä tekijöinä ja asioina. Ja tavoitteena onkin, että tämän tyyppinen työkalu saadaan osaksi ihan terveydenhuollon normaalia toimintaa tulevaisuudessa, jota voitaisiin sitten tarjota ikään kuin lisätukena tarvitseville. Varsin hyvää palautetta on saatu siitä, että minkälaisena tämä on koettu, eli yli puolet on raportoinut sovelluksen käytön olevan helppoa, samoin ottaneensa sen käyttöön ja noin puolella vastannut odotuksia, mikä sekin ihan hyvä, kun tämä on kuitenkin ensimmäinen kerta, kun tätä mallia testataan tällä väestötasolla. Ja se, mikä on myös ollut positiivista, niin ei ole ikään kuin, kun ajatellaan monesti, että vanhemmat ikäluokat on sellaiset, että ei ne digitaaliset välineet heille käy, niin nimenomaan vanhimmat on ottaneet tämän nimenomaan käyttöä ja kokeneet tämän menetelmän hyvänä. Eli se ei ollut ollenkaan ikään kuin kynnyskysymys ruveta käyttää digitaalista välinettä terveytensä edistämiseen. Sukupuolten välillä ei ole nähty selkeitä eroja. Ja sitten se, mikä on ollut myös positiivista, niin ei myöskään tässä isossa meidän aineistossa myöskään näiden eri koulutusasteen mukaan ollut eroja. Ja nimenomaan nämä matalammin koulutetut niin on ikään kuin tykänneet sitten jollain lailla vielä enemmän. Joo. No sitten vielä toinen, mitä on käytetty tässä Stop Diabetes-tutkimuksessa, on tämmöinen vahvuuslähtöinen ryhmäohjausmalli. Osa voi tietääkin tämmöisen kuin ikihyvä Päijät-Hämeessä on tämmöinen ryhmäohjauskonsepti kehitetty jo vuosia sitten, niin tätä on hyödynnetty myös meillä. Ja tämä on ollut myös semmoinen, mitä on nyt kokeiltu siinä, toteutettu. Eli käytännössä on iso joukko terveydenhuollon toimijoita koulutettu näiden ryhmien vetämiseen, jossa on käytännössä koostunut 6 ryhmätapaamista, jossa on käsitelty näitä eri elintapoja ja niiden tukemista käytännössä. Siitä on myös saatu hyvää palautetta, eli ihmiset, tässä on vain yksittäisiä sitaatteja, mitä on tavallaan he ikään kuin palautteena antaneet. Meillä ei vielä lopullisia tuloksia ole, kun tutkimus on valmistumassa nyt tämän vuoden aikana, mutta sekin on näyttänyt toimivan. Ja se, mikä ryhmäohjauksessa on aina muistettava, niin ryhmäohjaus tarjoaa aina sen vertaistuen, joka on sitten yksilölle monesti tosi tärkeää. Sitten ihan nopeasti vielä tämmöinen pilottitutkimus, jossa nyt N on hyvin pieni. Täällä on yksi ryhmän tutkijoista, täällä yleisössäkin Taija Rutanen istuu tuolla. Eli ihan pari sanaa vaan siitä, eli kun puhuttu tästä niin kuin yhteistyön merkityksestä, niin me lähdettiin tekemään tämän Stopdia-tutkimusryhmänä niin yhteistyötä tämmöisiä niin kuin näitä kaikista vaikeimmin saavutettomia ryhmiä kohtaavien tahojen kanssa, eli jotka tekee tätä niin kuin esimerkiksi leipäjakotyötä ja muuta tällaista niin kuin päihdekuntoutustyötä ja muuta. Kysyttiin, että olisitteko kiinnostuneita toteuttamaan meidän kanssa elintapaohjausryhmiä. He olivat kiinnostuneita, sekä he että me oltiin skeptisiä, että onko kukaan kiinnostunut tulemaan näihin ryhmiin. Kuinka ollakaan, oli kiinnostuneita, osallistuivat ja kokemus oli
se, että he suorastaan oli ilahtuneita siitä, että on se hienoa, että joku tulee tänne, me välittää meistä niin paljon, että tulee niin kuin järjestää meille tällaista. Eli käytännössä nämä ryhmät järjestettiin niissä toimitiloissa, mistä he sen leipäpussinsakin hakevat esimerkiksi. Eli mentiin ihan oikeasti sinne ruohonjuuritasolle. Ja meillä oli aika kirjava joukko niitä ohjaajia, oli terveydenhuollon ammattilaisia, mutta myös oli tällaisia ei-terveydenhuollon taustaa omaavia, jotka kävivät tämän saman tämän ryhmäohjausmallin koulutuksen ja sen jälkeen pystyivät joko yksinään tai työparinsa kanssa. Toki kokivat haasteita siinä, että varmaan lisää koulutustakin tarvitsivat, mutta ihan kuin tämmöisen ikään kuin matalalla kynnykselläkin sen saattoi panna käyntiin. Et siinä mielessä tämmöinen hyvä kokemus, jota kannattaa jatkaa, sanotaan näin. Ja nyt mulla aika loppuu, niin en mene näihin sen enempää, mutta tässä kanssa, että samantyyppisiä tuloksia kuin mitä saatiin siinä isossa interventiossa. Kokivat, että ryhmiin oli helppo tulla, eli nämä oli näitä ihmisiä, joita me arveltiin, että tuleekohan he, ja jos se tulee kerran, niin tuleeko he enää toista kertaa. Niin yli puolet reilusti osastui kaikkiin näihin kuuteen ryhmäkertaan. Ja koki, että tapaamisista oli heille hyötyä. Samoin heille tarjottiin mahdollisuutta käyttää sitä digisovellusta. Osalla ei ollut edes tämmöistä älylaitetta käytettävissä, mutta melkein 90% oli käytettävissä. Ja niistä noin kolmannes näistä henkilöistä otti sen sovelluksen jopa käyttöönsä. Ja siellä kanssa sitten, siellä nousi sitten arjenhallinta ja uni niinä keskeisimpinä tekijöinä. Toki Anna on tässä nyt paljon pienempi, mutta kuitenkin, että myös tämmöiset digitaaliset ratkaisut voi toimia tällaisen vaikeasti tavoitettavan ryhmän elintapaohjauksessa. Eli sitten mulla onkin jo viimeinen dia, eli yhteenveto. Eli mitä lihavuuden ennaltoehkäisystä terveydenhuollossa olisi hyvä muistaa, niin ensinnäkin keskeistä olisi ymmärtää tosiaan sen, kaikki niin kuin aloitin sillä, näiden eri tekijöiden moninaisuus. Eli siksi tarvitaan oikea-aikaista, monella taholla ja monella tasolla tapahtuvia toimia. Terveydenhuolto ei yksinään tätä ratkaise, vaikka mä puhuinkin nyt enemmän siitä näkökulmasta. Ympäristötoimista ja muista olisi voinut puhua paljon lisää ja onneksi Päivi niitä äsken tuossa jo valottikin. Ja sitten se, mitkä on näitä terveydenhuollon keskeisiä tehtäviä, on tosiaan näiden riskiryhmässä olevien tavoittaminen. Hyödyntäen siinä erilaisia niin kuin menetelmiä, digitaalisuutta, mediaa ja muita kanavia ja tunnistaminen. Ja yhteistyö näiden eri, vaikka kansalaisjärjestöjen kanssa, joka tavoittaa näitä henkilöitä. Ja sitä kautta päästään ikään kuin se kynnyksen yli. Ja sitten näitä käytännön terveydenhuollon ennaltoehkäisyn keinoja. Puheeksi ottaminen, kirjaaminen, seuranta, kannustaminen ja tuen tarjoaminen. Ja sitten hyödyntää sitä ryhmäohjauksen ja digitaalisuuden tuomia mahdollisuuksia. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia kovasti. Tässä tuli paljon taas asiaa. Onko yleisöllä välittömiä kysymyksiä tai kommentteja? Siellä on käsi pystyssä. Mikkelän Katri Syömishäiriöliitolta. Kiitos Leila. Sä vähän syömishäiriöaihetta sivusit ja muistit mainita, että kun painoa mitataan, niin siellä on se syömishäiriön mahdollisuuskin taustalla, mutta etenkin tuohon edelliseen puheenvuoroon, niin mua vähän huolettaa, että psyykkistä pahoinvointia ei mainittu ylipainon lihavuuden taustatekijöinä, eikä siihen kommentoitu millään tavalla, että kuinka moni sitä psyykkistä pahoinvointia oireilee syömisen kautta, kun syömishäiriö on paljon muutakin kuin syömisen rajoittamista, paljon sitä, että syömisellä hallitaan hankalia tunteita, hankalia elämäntilanteita. Mulla ei ole varsinaisesti mitään kysymystä, mä halusin vaan tuoda tämän näkökulman, koska olen tosi huolissani siitä, että tätä näkökulmaa tässä päivässä ei ole vielä kuultu. Tosi tärkeä näkökulma ja olen ehdottomasti samaa mieltä. Ja silloin näkisinkin nimenomaan, että se ikään kuin semmoinen kokonaisvaltainen ja melkein sellaisen hyvinvoinnin tavoittelu ennemminkin kuin sen terveydenkään tavoittelu on ikään kuin sellainen turvallisin tie varmaan sellaiset, että ei aiheutetakin sitä pahoinvointia. Että mietitään, miten se ihminen voisi paremmin ja hyvin, koska ei se paino ole kuitenkaan se asia, joka tekee sen ihmisen hyvinvoimaksi automaattisesti. Ja henkilöt, jotka kamppailee painonsa kanssa, he tietää, että se on tosi paha terveysongelma.
He on hyvin, niin kuin monetkin, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että he ikään kuin kokee sitä stigmaa itse, ja sitä on terveydenhuollossa ja sitä on meidän yhteiskunnassa. Se on ikään kuin vähän niin kuin luvallista painon varjolla ikään kuin arvioida ihmistä. Eikä tämä on tosi tärkeää, että kaikki se kommunikointi on hyvin sensitiivistä ja ihmistä kunnioittavaa ja hänen kanssaan yhdessä miettien, mikä edistäisi hänen sitä hyvinvointiaan. Hyvä, kun otit tämän asian vielä erikseen esille. Täällä on seinällä ehkä vähän tätä liippaava kysymys myöskin, mutta tämä on aika ydinasia, on se, että se näkyy tuolla ihan alhaalla osittain, eli että kun lihavuuden ennaltaehkäisyssä toisaalta kehotetaan tehostamaan painon ja vyötärön ympäryksen mittaamista ja sitten kuitenkin vähentämään painokeskeisyyttä, niin miten tämä nyt sitten oikein käytännössä tapahtuu? Tämä on hankala yhtälö. Mä haluan olla tietysti uskollinen sille, mitä ikään kuin tätä suositellaan, että meidän pitäisi olla ikään kuin tietoisempia, lisätä ikään kuin. Tämä on sellainen sanota, että minulla ei ole tähän selkeää vastausta. Et ehkä siinä tarvitaan, sanotaan, enemmän sellaista herkkyyttä ymmärtää, että ei olla liian painokeskeisiä. Ja sitä tarkoitan tällä, että ollaan enemmän hyvinvointikeskeisiä. Se paino on selkeästi, ja se on nyt nostettu niin kuin kansallisessa lihavuusohjelmassa, että tätä ikään kuin painon mittaamista ja painotietoisuutta pitäisi vahvistaa. Mutta sitten yhtä aikaa on se tilanne, että sitä on toisaalta liikaakin. Että se jotenkin, se ei ole se pelkkä paino, vaan se olisi se hyvinvointi, mistä puhutaan. Ja jotenkin se ajatus, että jos saataisiin ihmiselle ikään kuin se ajatus siitä, että minä haluan tehdä itselleni hyvää ja voida hyvin. Ja rupeaa tekemään asioita, jotka edistää ne hyvinvointia, niin se paino ehkä siinä sivussakin hoituu. Että se, niin kuin se painopiste olisi siinä. Okei, sitten siellä kysyttiin, mistä tämän pienet teot sovelluksen saa? Se ei näy täällä, mutta saako sen ihan niin kuin sitä ei Apple Storesta? Nyt Jaana korjaus sanon väärin, mutta sitä ei valitettavasti vielä saa mistään. Se on vielä meillä tutkimuskäytössä, mutta juuri kovasti käydään niin kuin sitä, näitä neuvotteluja erilaisia ja selvitetään mahdollisuuksia, miten me saataisiin ihan oikeasti yleiseen käyttöön. Että sillä mielellähän sitä on kehitetty, mutta se ei ole vielä ei ole yleisesti saatavissa. Oothan samaa mieltä, Jaana. Kyllä, joo. Niin siis tämä mua usein ihmetyttää, että mikä tässä mättää. Siis kun lukee jostakin, mä yritin ladata Onnikka-sovellusta, joka Oulun yliopistossa kehitetty. Aina kun on joku tämmöinen akateemisten tahojen tai kansanterveystahojen yhteiskehittelemä juttu, niin sitä ei saa mistään. Mutta sen sijaan näitä kaupallisia on vaikka kuinka pilvin pimein. Niin. Kyllä, me on tiedostettu ongelma. Se on monesti, että mikä taho ottaa sen ja rupeaa ylläpitämään sitä. Sehän siinä se käytännön ongelma on. Mutta sitä koitetaan just tässä ratkaista, että mikä taho ottaa sen haltuunsa, että se saataisiin niin kuin pysymään käytössä. Toki meillä tutkimus on just päättymässä, että sekin on ollut syy, että sitä vielä voi panta yleiseen jakoon, mutta tavoite on, että se saataisiin, kyllä. Hyvä, hienoa.